Pentutehtaat on taitavasti piilotettu. Niitä ei ole helppo löytää. Saamme vinkin Rakveressä toimivasta pentuvälittäjästä. Eman siukene. Okei. Väikki. Kävus. Polonkainen. Mini. Kas nad on saaneet yksi rohu? Yksi kord. Okei. Ema on. Ema on maal. Sä et ei saa kätteen. Sä on lumi tuiskas. Lumi on körkä. Eelmine kord oli 3 ainult. Eelmine aasta oli 3. Ja nüüd on 5. Välittäjällä on jokaisen oven takana joku haukkumassa ja pyytämässä ulos. Hän vie meidät talon perällä olevaan tilaan. Ulosteiden haju tunkee vastaan täällä vielä pahempana kuin pentujen luona. Nämä on nyt just semmoisia pentuja ja paikkoja, mistä suomalaiset rokarit hakee näitä. Joo. Ja tällä tyylillä, eli todennäköisesti suomalainen pentuvälittäjä sitten veisi nämä jollekin virolaiselle eläinlääkärille, joka halvalla ne siruttaisi ja sitten niillä on paperit ja ikään kuin kaikki olisi kunnossa.